Sepä on tuota, oi. Oulun keikka heitetty. Ja tuota. Vinssi lättäppäin. Menis vaan paikalle letkut, kun niin saatana jääs. Nyt se meni. Nyt se meni. Sekin meni. Ilmapilli oli jo aamulla jäässä, niin en ala edes yrittämään. Vähän mennyt vitilunta tuonne. Sähkötöspeli. Hirveä hätäisiä liikkeitä kestä tehdä. Parissakymmenessä pakkanen. Siitä minä tiedän näkki, pitäis katsoa näkki. Aisa työnnetään ensin tuohon. Sissään se on vähän se väärään kohtaan, käännöllä vähän se. Tällä tää sitten vähän... Nosturi on nyt vähän selällään, niin otapa. Kääntö, nosto, taitto. Ylettimellä vähän tökätään, että se... Noin ja... Sinne aina menee. Aiset pannaan tuossa tuon lukko. Nyt on lukko. Nyt on lukossa tuossa. Joo. Sitten nostetaan tuosta paakasta. No. Sylinteri siirretään tuonne kääntöpöytään kiinni. Testataan tietenkin, että se on varmasti pyssy. Minä käännän vähän se mikrofoni. Sitten tuota, tuossa oli yleet, eli nyt vähän sen minä olen työntänyt aina joku väärää suuntaan minä yleetin. Se tulee vähän reilummin läpi. Nuo aisat tuolta telineestä pöydästä. Nämä tuovi valmiiksi jo auki. Auki lukko tuolta. Nyt se pitäisi lähteä kääntelemään kyyttiä. Niin kuin se pelasi väärinpäin tässä. Väärinpäin tässä pelasi tuo nosto. Pikkusen on nihkeä olo. Siitä se kestää lähteä kääntelemään, että kohan se menee tuota toloppien yli. No varttituuman letkut on tuossa, niin sen tietää tämmöisellä pakkasella, että ne on. Siellä ei hirmumääriä kule öli. Noin, nyt on niinku puomi on toiselle vänkerin puolelle yli. Vähän lasketaan. Huomi on niinku suorana toiselle puolelle. Siitä tukijalat ilmaan. Menikään se liian pitkälle mulla, sopiiko se kääntyy. Siitä sitten vaan. Eikö se mitään toiselta puolen tuu jalakannasta? Jalaka toiselta puolelta, noin. Nyt sitten. Kumpaan suuntaan se mittaa tätä vipsaakkeli. Ja kahtoo, että eihän se koura ota tuon
mihinkään kiinni. Siitä jo. Kääntyikö se tarpeeksi? No kyllä mä sen oikaisen siitä itsensä, kun se... Noin. Ja tuosta keulalta on vaan lukko kiinni sitten. Ei muuta kuin... Eikö vittu kun on väärässä. Väärässä järjestyksessä nämä vivut, mitä oli edellisessä nosturissa, niin nämä menee alaspäin. Aivan päin prinkkaa. Ja tietenkin kun ei tätä ottaa puoleen vuoteen tuota. Puoleen vuoteen tullut tuota touhuttua tämän telineen kanssa. Sekin tuopi tuota omat haasteensa. Tuolta on lekkot sitten. Samassa järjestyksessä on kaikki tää. Ei oo punneilla. Ei muuta kuin koukkui. Semmonen oli se opereissa. Niin ei tämä nyt tässä tämän kummemmin oli linkussa. Tämä nyt on vähän sillä niin ehkä vähän liikaakin linkussa. Ei tarvitse enää linkussa olla. Olen minä sen tuota ihan luotisuoralla hittiellä. Tiellä jättänyt sillä tuota vänkärin puolelta, kun on tullut kuskin puolelle jättänyt nosturin. Vänkerin puolelta on vähän tullut etunipun kulumaan näkyville peiliin. Sillä on jättänyt. Ihan mehtä autotien vartti. Ojaan penkaan. Mennee se siihenkin. Minä palaan kyselemään, mistä minä käyn hakemassa tuota keikan tässä vielä. On sen verran ajo aikaa jäljellä, niin kerkeä käy. Kerkeä käyvä, jossa perkele, kun meinaa vähän röystää. Kun Nelosparkissa kävin tuota äpöstä. Kovasti siinä on liikennettä. Suomessa pyhä päivä, itsenäisyyspäivä. Täällä on kaupat auki. On vilinä. Semmonen. Joo, tosiaan Oulussa pyörähin siinä havukuorman viemässä. No sehän oli meikäläisen tuuria tietenkin, kun sinne meni, että se oli tuota, kulkuluvat oli kunnossa ja meni siihen infoon pääportilla, että pitäis saada tuota kulkulupaa. Sieltä, no eihän siinä mitään, näytin tekstiviesti sille. Sitten jaa, sehän on kunnossa ja työturvakortin näytin ja henkkarit. No se meni tietokoneetta naputtelemaan. He naputti. Ei täällä kuule löydy tuota sinun korttia. Minä tuota... Sä, että ei, se, että se oli ehkä se poistunut. Poistettu täältä. Joku poistanut sieltä järjestelmästä sen. Sehän piti ruveta tekemään uusi hakemus sitten. Ja... Eihän se, kun se on itsenäisyyspäivä. Niin se sanoi se vaksi, että tuota, normaalit ihmiset ei tänä päivänä ole töissä, niin semmonen ei ole tuota nyt täällä niin tekemässä sulle sitä. Mikään se on se äijä, joka tekee niitä. Niin... Että hän tekee sulle tuota tämmösen vuorokauden voimassa olevan tuon
luvaa, että saat tämän kuitenkin kuorman purettu, että tuu tuota sitten seuraavan kerran, kun oot saanut sen viestin, niin tuota, että sieltä hän tekee sulle sen uuden sen kulkulupaa hakemuksen sinne. Että tuu sitten, kun se tulee se vahvistus siitä, niin mielellään sitten seuraavan kerran, niin ei tarvi enää näitä päivän lupia tuota, tehdään, niin saat sen vuoden kulkuluvaa sitten niin kerrallaan. Mä ajattelin, että no se kyllä onnistuu, että se on. Ei tässä niin tuota olla. Ja niiksen selässä niin on niin paljon ajettavaa vielä. Kerkiä varmastikään. Vaan oli mukava käydä Oulussa varmaan. Mitähän tuosta on aikaa? Nyt on 23. Minä luulen, että se on 13. 10 vuotta minä luulen. Nyt äkkiä tuota räkkinnään. 10-11 vuotta, kun on viimeksi siihen laitokseen tuota puita vie. Sitä ennen tuli käytyä useamman kerran päivässä. Oulussa asuisin. Sehän oli niin kuin kotitehas. Joo, mä yhden kerran ollut Koivikosta sitä terminaalia tyhjentämässä, siitä otettiin silloin kaverille ajoa silloin auttoa. Niin. Sitten otetaanko terminaalin tyhjennys siitä? Mä sanoin, että no otetaan vaan, mitä siinä oli. 25 000 kiintoa. Aija helivasti ne siis neljä ja puoli viikkoa, kun siinä meni. 500, oliko ne 520 kuormaa, miten me laskettiin. Reilu 4 viikkoa. Toinen vuoro se oli vuorotteli, kun oli muualta oli se porukka, niin tuota. Vuoron viikon oli toinen vuoro. Minä sen ajoin koko Savotan. Niin siinä niin siihen on yhden kuukauden aikana. Niin no, minä nyt sen 250 kuormaa yhteen kuukauteen ajanut siihen. Karkeasti. Hyvin tuttu tehdä. Silloin oli vielä mittamiehti paikalla. Sain niiden kanssa kahvitella siihen. Nyt ei ollut mitään, kun tietokoneet hurrasi vaan sinne. Niin se vaan aika muuttuu. Joo, niin nyt tässä on tuota, mulla oli tosiaan tuossa Ikea. No niin kuin tuossa nosturi ottamisessa sanoo. Ikean tai siinä missä on se karkkikauppa, niin sillä päässä on se iso kenttä, se on aina tyhjänä, niin siinä on pidetty sitä nosturia. Siitä ajelin tähän 10 kilometrin päähän. Otan kuorman pikkutukki. Pikkutukkia, kun se vielä on auki sahaan. Tää vastaanotto, se on kolmelta kiinni, että pitää se on puolessa päivässä. Kello niin kerkkää reissun lipaasta, niin se vähän alkaa. Päivä olla sen jälkeen tää. Eipä se onnistunutkaan tuo minun heitto tuu. On nätti, on hilipasta Oulun tosiaan. Paljon voi helpompi. Paljon helpompi mennä Ouluun kuin Piitte.
onneksi siinä on Kuivaniemessä ja Iissä 60 rajoitukset. Ei ihan me kovin puuduttavaksi se ajaminen, että joutuu vähän hiastamaan. Miten se tuo laita meni tuommoiseksi ihmeelliseksi? Nyt se vissiin tipahtisi. Oli vähän niin kuin ristironkkelissa siinä ne puut. No. Käänny nyt kohta. Nyt se käänsi. Ja ei sen kestä oikein laittaa, kun se mittaa pikkuinen vähän kuoppaa tehdä. Vähän kuopan tynkkää siihen tekaasta. En tiedä, mitenhän se, oliko siinä virtaa siinä minun vastaanottimessa, kun se näytti, että se mukaan ei on siinä. Se ei näyttänyt yhtään virtapalakkeja. Ollaan lattaahan se tuosta kaverasta itseänsä, mutta näytti, että eihän se ole sammunut. No, otapa. Ei se sattu, tolokka. Miten se noin paljon meni ohi? No! Täältä, niin ei tuu. Lähe pyörimään tuonne. Mä osin semmosia puita, että kun nämä karkaa, niin voi Jeesus sitä siivoo. Herregyyt sitä siivoa, joo. Painavia, kun meinaa töppösiä nostella yli. Nyt aletaan täältä nostelemaan. Niin pirun pystyjyrkkä oli tuo penaun nokka tuosta. Piti aloittaa toi, ja jättää keskemmälle auttaa, että se saa pitää. Ilman isoja vahinkoja, niin tämä tuolta noin.
Viestejä tuonne työ WhatsAppi. No. Tämä on vähän perään jää vähänkin aikaa auki. Alkaa mennä taas niin hurru ikkuna. Näin kohta mitta. Vieläkö se kestää? Joohan täällä vielä. Kestää ottaa ilman sortumisvaaraa. Tuosta vähän tasaa. Mikä se oikein napsuttaa tässä on? Niin se on tuo saatana. Sivuoven tuo, kun jätetään ravolle tuo, niin tuo vipu aina heilahtaa. Mä en ihmetä, että mikä se on se napse. Kuuluu sen edellisellä videolla. Kun ei tässä ole niin ajatellut tässä. Lasto tässä edellisellä videolla, niin särähti niin korvua minä, että tuota, mikä se on se napsutus. Se on tuo salapa, mikä on tasapin raolleen tuo oven, se käännetään tuonne ulos ja vejetään niin ovi tuu, että se kääntyy siihen kiinni. Niin se tuo tanko tuossa paukuttaa väliin. Mitä mä täältä nyt olen tämä syöstystä? No. Sieltä otetaan nuo tuonne laittaa. Näitä ei pysty omalla purulla ajamaan, tuonne näkyy pitää tuota kepillä mitata. Pitää tuota aukiolon aikana olla viemässä näitä. Näin oli ottaa tuota sullia tuosta. Sullia vaan se sanoo, että tuota, ota tuota näitä tukkeja, että niitä on vielä täällä. Mutta niin just.
äskeistä niin pikku laittattu. Pikkukukku. Kuminauhat nykään niin liukasto runko tuossa, niin se saattaa joskus luistaa tuonne kerralla tuonne omalle paikalle. Kakkostoloppaku. Tuosta. Ei tullut Oulun päästä kuvattua mitään, ei ajopätkää, kun se vaan meni tuota sukulaismiehen kanssa puhelimessa lärsytessä. Ja no sittenhän se oli jo, mulla meni siinä portilla sitä aikaa, niin se kerkesi tulla, minä kettinkin aloin ottamaan, niin sehän tulla paukasi perään siihen. Ei tullut maiseman videointia harrastettua ollenkaan. Ja näin kun keskellä viikkoa, kun käypi tuolla kaupungissa, niin ei tuota... Ei ole vaikka kenenkään kanssa isommin kahvittelemaan. Eipä siinä kyllä oikeastaan oo tuota kaupungissa, kun... Mihin mennä iskon neste ja tuo mikä se on, kun sitä heti mennään nelosteen oli tämä Hiirosen neste. Siinä sitä voi juuri käydä tuota, jos sille ei autoja ole rekaalla, niin se on vähän vaikea kellekään sanoa, että tuu kahville. On perjantaina niinkin lyhyempi päivä. Yleensä on perjantaina lyhyempi ja semmonen vähän seesteisempi meininki. Silloin sitä kerkki. Katson läpi nyt tauon puoli tuntia tuossa. Nelosparkissa kävin siinä lounalla, kun mä jättä sinne ajelin tuota syömään. No, miten se kääntyi tuolta loppapuun tuolle vinksivonksi ja heikun kehku. Joko ne lähtee pohjalliset tuolta, että ei sarru tuo pino.
No, tulepa vähän tänne. No nyt. Mistä minä otan? Otetaan tuosta. Takatyviisiä tuonne samaan laittaa. No. Minne se tarttu tuolle jauhka? Nyt se ei vaan upo, ei pyörinyt puut. Hui perri. Joo, ne meinasin mennä. Meinasin mennä väärälle puolelle. Vähän aikaa taas ovea pitää. Lähtee huuru pois. Eikä tätä tuota takaikkunaa tämmöllä pakkella pitää. Se on niska ja olokapää kippää, jos ei vaan tuosta auki. No sehän jäävi sitten todennäköisesti auki, eikä älyä laittaa kiinni. Vähän ajan päästä on olokapää niin kippää. Pysyisikö ne siinä tuommoisessa avoimessa kourossa? Hirveesti painatella näitä, että ne ei. Sujunnot olohat. Oho! Piparkakkutyvi, tuohan tänne myös vähän nyt sitten. Tuossa on se osku. Tässä tuo kaivaa. Tuo kaivaa tuosta tupi parkakku nyt. Siihen. Oh, nyt. Nyt. Thank you.
Olisiko siihen oikein semmosia sopiva ohkasia tuohon, niin saas tuot tasaatolouppa. Ei se paino yhtä enempää. Tää nyt ihan puun paksuu vielä tasolta. No tuossa niin pää näyttää, että ois ohkas. Tyvi sinne. T2 sinne. Ei vaan kolme, kun niitä on. No tuosta vielä yksi. Yksi tuohon, niin sitten se saapi luottaa. Kato on vain, niin se jäävi sillä, että siihen on pakko alkaa latomaan taas joku pikku ohut varvi tuohon pintaan. No niin, se teki, se jäävi vähän lantolle tuosta. Olisiko ne nyt? Ei me vielä hyväksy tässä. Nytkö tuosta pikkusen sipastaa? Noin. Nyt se on tasa. Siitä. Ketiinkin se piti olla tuolla lokasuojan putken päällä tuon, niin se ei tartu ainakaan lokasuojan laittaa. Niin ne oli ainakin laittavia. Ja se ei kannu siitä yli. Tää vielä kokeilla, että sinne ei jäänyt tuon piiloon, jos siellä on semmosia karanneita, pinosta karanneita, pyörineitä. Ei, onko pohjapuit? Ei oo, entä toinen laita? Ei oo, tuosta on otettu. Ja nuo pohjapuut on pinoon alla. Kyllä on saavi nosturin laittaa kyytti. Oho, ei nuisat. Ennen tämä kouraa vähän sen, niin se tuota pitäis vastata tuon nippuun, niin se ei heilu ja paukuttele tuon. Voi pistää ehkä vähän aukastakin. Semmonen oli se kuorman teko. Me vasta jo ottaa sammuttaa. Niin ei, tässä ei ollut ressua tosi. Ressu puuttui. Semmonen törkylä jää sitä tuli.
vähän sioskella niitä. Eihän se litistä tuon kameraa siitä. Ei, annan tuon ylimääräinen tuon hyvin. No! Koukkuun, niin ei tos rynksytte. Ei se paljon, tai nyt sulanut yhtä akku. Vaikka merimaissa käyn, niin no nämähän on mulle ajatus. Valaaminen. Tuleepa siitä. Kiitos ketinkin nippuja. Oho. Oli vois lähteä kameran matkaan. Lipsahti sormista tuo ketinki. Otetaanpa nyt tuo päätusta. Pää. Sinne meni. Onne on pakko. Pakkaskeli on jo. Nää sporttisina ihmisinä laitan verkkatakin päälle. Siitä. Tyi. Lunta sitä kyllä tulee, niin no missä se on se namikka? Namikka ei meinaa ossu sormiin. No vaan siitä vielä tuo ylimääräinen. Hyi. Semmonen. Sehän on itsenäisyyspäivä Suomessa. Meillä normi arkipäivä. Niin. Ei mitään, hyvää itsenäisyyspäivää vaan kaikille. Pidetään tuota rattaa pyörimässä. Semmosta. Minä lähden viemään tuota sahalle. Katastellaan.